Lähti. Hyvää päivää ja viimeksi kun tehtiin sitä ruutia, niin nyt meillä on mustaa ruutia ja me yritetään tehdä sitä tämmöistä yksinkertaista sytytyslankaa. Laitetaan lanka veteen, ruutia päälle. Se on yksinkertainen sytytyslanka. Näiden tekemiseen on monia tapoja, mutta me tehdään nyt tämmönen yksinkertainen tapa, mikä on todella yksinkertainen ja helppo. Että sitten ehkä vuonna nakki ja makkara joskus harmaassa tulevaisuudessa voidaan tehdä lisää sytytyslankoja eri tavalla, mitkä voisi ehkä toimia vähän paremmin kuin mahdollisesti nää. Mut nyt mennään tällä yksinkertaisella, kun eihän me ymmärretä tästä yhtään mitään, mitä me ollaan tekemässä. Se on tuolla noin, sen pitää antaa lillua siinä vedessä, että se imeytyy se ruuti sinne lankaan kunnolla. Ja sit siitä tulee sellainen lanka. Pitää katsoa, että se mennyt solmu tuolla vahingossa. Siinä on sitten lankaa näin. Nyt eilen tehtiin tämä sama homma. Tehtiin niin, että puristettiin tosiaan kaikki veke siitä, ylimääräinen. Ja toinen tehtiin niin, että se vielä kieritettiin sellaiseksi tiiviiksi ja toinen jätettiin tollaiseksi, miksikä nyt sanoisi, hötöksi. Tämä tapa todettiin toimivaksi. Ja Siinä näin nikkäästi ylimääräisiä pois. voi, totta kai kannattaa varmaan hanskoja tai jotain käytellä, että ei välttämättä. Tästä tulee kyllä aika sotkuseksi kädet, joo. Tää voi olla sekumpia tällaiseksi hötöksi. Voit laittaa sen sinne takana olevan laatikon päälle, mihin laitettiin viimeksi. No, laitetaan sinne niin. No. Sinne mun vissypulloja sekaan. Joo. Mutta tässä vähän niinku tuntui siltä, että tossa olisi ollut vähän liian Paljon vettä. paljon vettä, joo. Mutta nyt ei hätä ole tän näköinen, että sitten laitetaan ruutia lisää ja sitten sinne niin lankaa ja sekoitetaan lankaa siellä ja uitetaan tällaisessa näin. Ja sitten laitetaan vieläkin lisää ruutia. Ettei mene liian märäksi tää nyt jää ja sitten Kestä vaan kuivuu pidempään, ei siinä mitään Niin. erikoisempaa ole. niin ja se sitten raastaa hermoja ja semmoista. Mutta eilen tosiaan, eli noin 24 tuntia sitten tehtiin edelliset tällaiset samanlaisella metodialla ihan testi mielessä ja tänään päästiin lopussa näkemään, että miten ne toimi. Tää on ihan perus tämä lanka tämmöistä, miksi tätä kutsutaan, neulontalankaa, puuvillalankaa. Me ollaan sitten tehty Sitten niin, tää että se on kierretään avattu tällaiseksi, revitty näistä irti tätä, tehty vähän niin kuin moneen osaan, ettei se menisi ihan järkyttävän paksuksi. Se palaminen vaikeutuu, jos se on paksuu se lanka. Joo. Huomasimme tämä eilen, että ei lanka itsessään ei palannut, mutta ruuti kylläkin. Niin, että se pitää saada se antaa kuivua ja pitää niinku olla semmonen sopiva ohut. Näin. Jonain päivänä, kun tästä nyt päästään vielä tekemään niin sanottu pieni putkipommi näillä, niin lankaa Tai tarvitaan mitä siihen. Tai mitä ikinä tehdäänkään, että mulla on tavoitteena se, että jos sais tehty joskus se ydinpommi, mutta se nyt on varmaan aika utopistinen. Ainakin näillä niin kuin kemian taidoilla.
Niin. Eihän musta maailman kuningasta tuu, jos en mä saa atomipommia itselleni. Mut ne on tulevaisuuden utopistisia ajatuksia ja niistä ei kannata sen kummemmin murehtia. Että siinä on nyt kierreessä se toinen. Laitetaan se sitten niin. Oisit laittanut sen laatikon päälle vaan No suoraan. vittu. Joo, ei oo niin justiinsa. Ei ole. Vuorokautta myöhemmin, kun ne on kuivunut sitten, niin hitaasti, mutta vielä voisi vähän hitaammin, mutta tarpeeksi hitaasti palaa. Ja poltetaan se toinenkin. Kyllä tosta kerkee karkuun juosta. Joo, kyllä karkuun kerkee juoksee, kun näitä sytyttää. Että. Oho, se syttyi sieltä keskeltä. Niin, no sinne lenskipinä. Niin. Kyllä siinä karkuun kerkee juosta. Kyllä sekin syttyy tai paloo niinku hitaasti. Joo. Sillä tavalla ne sitten palo.